Jaha, KTM-päivitystä ja pikkukilikkeitä tilannut ja laitettu paikalleenkin. Tangon korotuspalaat, no oli se, onkohan nyt tuumon palaat, 30 milliä ne oli kyllä korkeat. Niin ne on paikallaan. Ostin 75 pultit M10 kertaa 75, mutta kyllä kai siihen riittää 65. Ne on siinä ja nytkin vaijeri siinä käy näköjään lyhyeksi. Vejin sen tuolta eri kautta, mutta se on vähän huono, se hinkkaa tuohon T-pallaan. Tilasin siihen uuden, se joku 30, olikohan se Voitilta Saksasta, niin sieltä saapi pikkusen pitemmän ja taitaa siihen Royal Enfieldin kaapeli käydä kanssa. Kokeilin siirtää tuota kauemmaksi tästä kytkinpaketista, mutta sitten alkoi tuo kahva ottamaan kiinni tähän muoviin. Eli ei hyvä. Eli tuon vanhan jätän tuohon paikalleen valmiiksi reititettynä, jos menee se uusi vajeri vaikka poikki, niin siinä on varavajeri paikallaan. Se on vasta postin kyytissä tullee, kunhan tullee. Mitäs vielä? No tarakan kötöstin itse siihen. 80-lähän tietenkin olisi saanut uuden jostain Kiinan puolelta tilattua, mutta eiköhän tuossa makkarapaketti pysy. Ja. Sitten työkaluhommia tuossa katsellut. Tämmönen settihän se on KTM:ssä. Nämä alkuperäiset työkalut. Tuo ei kuulu niihin, mutta taka-akselin saapi takarenkaa irti nuilla ja sitten on sekalaisia avaimia. Takajousen esijännityksen säätöä ja sitten on meisseliä ja jonninmoinen hylsyavaa ja muutama kuusiokolosta tuohon passaa tuohon etuakseliin. Tuommoiset on siellä ja hienossa KTM:n nahkasalakussa tietenkin. Eli nuo on aina pyörässä mukana. Mutta sitten minä vähän täydennän tätä. Eli tämä taisi olla Gerberin tämmönen monitoimityökalu, niin se kulkee penkin alla aina. Tuollahan hyvin vähän on tilaa täällä. Se alkuperäinen työkalulaukkuhan on tuossa. Niin tuossa on pikkusen tilaa tuolle monitoimityökalu, niin laitetaan se siihen. Ja sitten kasannut tämmöistä erillistä työkalulaukkua, että jos rengas menee puhki, sehän se suuri huoli melkein mopohommissa on niin ihan perustupelespaikkasarjan ostin. Jos löytyisi semmonen meisselimallinen, että ei olisi tämmönen kahvamallinen, niin olisi vielä vähän vähempi tilaa, mutta voihan noista nappasta pätkän pois noista kahvoista. Sitten rengasrautaa, kaikkia mitä luulee tarvitsevansa, nippusitteitä, pikkusen sähköjohtoa, olikohan tuo jopa 2,5-4 johtoa, että jos sille jotakin joutuu tekemään. Muutama mutteri ja pulttia rikka ja gorilla-teippiä, pikkusen tuommoista kapiaa. Peruspaikkasarja ja tuolla on sitten se NS-koiran paskatupelespaikka. Ja sitten on kinttaat, perusasentajan hanskat, jos joutuu rengashomminen mukavampi touhuta nuilla. Ja 19 tuuman sisäkumi, sehän on eturengassa 19, niin sitä voi käyttää tuolla takarenkassakin, jos hätää tulee. Yhden tuommoisen ajattelin ottaa 4-metrinen liina, survon sen johonkin. Ja nämä on sitä varten, että näillä paan tuon työkalulaukun sitten kiinni. Vaikkapa tuohon kaatumarauvan väliin. Ja sitten kun renkaat on paikattu, niin ilmahommat ajattelin hoitaa tällä CO2-pumpulla, eli hilaripumpulla. Ja sehän me muuten nyt testataan, että paljonko noita pitää olla noita kanistereita. Nyt on 4 niitä, täällä on vielä 1. Menisikö se 2 täyteen vaikka eturengas? Ja sitten on vielä pikkuinen ensiapupakkaus ja tuli laitun mainos ja avaruuspeite. Ihan kaiken varalta. Sitä kun tuolla metässä pyörii, niin saattaa olla, että itse tarvii tai sitten joku toinen tarvii. Metässä pikkutella syrjässä. Ja tuossa muuten off the record, niin tuommoinen Sampionin numero ilman suodatin tähän Adventureen.
Luissilta tuli, olisiko ollut 10 vai 12 euroa. Tilasin muutakin romua sieltä. Mutta semmonen pikku työkalupaketti ja en tiedä mitä tähän vielä pitäisi olla lisäksi. Ei viitin nyt älytöntä arsenaalia, mutta tuo rengashommahan se on se yleisin. Toinen on tietenkin, että jos ketjut menee poikki, niin jos vaan ollut vaikka ketjulukko tai 2 ja 10 sentin pätkä ketjua, mutta melkein pitää olla ketjutyökalukin sitten mukana. Mutta jos näillä ensin ja hinnausvakuutuksella, niin niillähän pääsee jo melko kauas. Ja testataanpa huvikseen tuo tyhjennettävä tuo eturengas tuosta vaikka. Eturengas siksi, kun tuo on helpommassa paikassa tässä. Otetaan se ensin varmasti tyhjäksi ja testataan. Pyssyykö pyörä pystyssä? Näkyy pysyy. No niin, nyt se on tyhjä. Sitten venttiili takaisin. Tämmönenhän kannattaa olla tämmönen venttiilihattu, mikä toimii samalla sitten venttiilityökaluna. Niin on ihan näppärä. No niin, ja tämmönen. Tämä katso ihan polkupyörään tarkoitettu. Polkupyörän osastolta ostin. Siinä oli 16 gramman pati, niin mutta nyt ajattelin, että 2 tämmöistä 25 gramman patia olisi aina mukana, niin testataanpa saatko näillä renkaan täyttyä. Tässä kannattaa olla kintas kädessä. Tämä kylmenee aika raakasti tämä viritys, niin tulee helposti vaikka paleltumisvammoja. Tsekkaat jo tuosta, kun sitten vaan painetaan ja toivotaan parhaasta. Tässä ainakin jonkun verran meni. Pidetään pikkuhetki, taitaa olla aika tyhjä jo. Noin. Ja katsotaanpa sitten ihan mittarilla. Tossahan mulla on tommonen simppelimalli mittari, että minkä verran sinne meni yhdellä patilla. Mitä tämä tahtoo sanoa? Vähän suttunen. Olisiko 0,7? Tuomitaan sitten se on 0,7. Sen verran meni yhdellä patilla. Ripastaanpa toinen. No niin, toinen pati on vaihdettu ja ei muuta kuin sama homma. Siihen vaan hollille ja painetaan se. No ja aika terävästi pitää painaa, että se ei vuoja tosta. Ja koittaa pitää vielä venttiilikin suorassa. Varsinkin silloin, kun se on tyhjänä. Olisiko sillä nyt jonkun verran? Niin olisiko sillä nyt sen verran, että sillä pääsis kotiin. Katsotaanpa se. Mittari nollille. Minkä verran ne nyt meni? 1,2, 1,3 ehkä. Sillä nyt häthättää vois ajaa. Mutta ei kestä kyllä kolluutta. Sisärenkaan kanssa hyvinkin voisi ajaa, ei no problem, mutta jos on tupedes, niin se voi olla, että se lopsahtaa pois ja paikaltaan kumiin, mutta sisärenkaan kanssa niin ilman muuta pääsee kotiin. Ja tämä eturengasta, takarengassa on vielä pikkusen eri juttu, että saisi melkein 3 patia olla matkassa, eikä kestä koheltaa tässä. Ei kestä ruutata ohi. Se on onnistuttava kerralla. Niin kylläpä se voi olla, että hommaa semmosen akkutoimisen pikkuilmapumpun. Nehän ei kauhia isoja oo. Että reilu tupakki äsken kokoinen. Mutta kyllä tuo häthättää, niin menköön nyt toistaiseksi. Nähdään vielä mennään. Piti vielä ruveta kokeilemaan, että oliko se mukaan tyhjä. Vielä viimeiset turauttaa sinne. Ei sinne kyllä enää. Ei se tainnut paljon vaikuttaa.
1,5 se näyttää. Olisiko ne vähän sen mennyt? Mutta semmoista saa aikaan 2 patilla. 25 patilla. No niin, ja siinäpä on ensimmäinen versio tuosta työkalulaukusta. No, en tiedä. Varmaan saisi olla jotkut kumirenksut, millä se on kiinni. Nämä tahtoo olla semmoiset, että kun ne tuossa heiluu, niin ne sitten pikkuhiljaa löystyy ja hakkee paikkansa. Ja jossakin kohti hoksaa, että ne ei päästä olekaan ennen. Mutta penkin alle mahtui originaalityökalut. Sitten mahtui se multituuli ja sitten mahtui vielä se ensiapupakkaus ja sitten se avaruuspeite. Ne meni helposti tuonne penkin alle. Eli siinä olisi nyt semmonen hätäsetuppi, mitkä kulkee niin kuin aina pyörän mukana. Että kuitenkin enimmäkseen pyörii tässä suunnilleen huutomatkan päässä kotua. Niin. Eli 1,5-200 kilsan sätteellä. Niin on kuitenkin sillä lailla, että ei tarvitse aina soittaa emännälle, että tuu hakemaan. Että voi kokeilla tässä jotakin. Ja tuolle sisäkumille vielä pitää keksiä joku paikka, että mihin se tuo laitetaan. Siihen makkarapaketti päälle ja vauhti kiihtyy.